Vähän hermostuneen olosta peliä puoli ja toisin kyllä. Oi. Loistava tiltu Siltasen torjunta. Taitaa olla ensimmäinen kerran, kun Siltanen koskee palloa ja sitten ei enää pysty estämään, vaan Ella Sundström vie PSS johto. Nyt PSS pääsee tässä sarjassa johtoon. 5.30 on pelattu, kun Ella Sundström vie kotijoukkueen 1-0 johtoon. Kyllä tärkeä alku ja tärkeä maali. Pallo pysyy edelleen PSS:llä. Ulmasta löytyy Fanny Holmberg. Nyt olisi Nousiallisen vähän tilaa kokeilla ja pallo on häkissä. 2-0 taululle. Nousiainen yllättää Tiltu Siltasen täydellisesti. Siinä täytyy olla aikamoinen maski. Katsoin jo, että siinä tulee vain tuollainen roikkuheitto maalille ja sellainenhan se olikin, mutta aika kauniisti se putoaa sinne Siltasen selätaakse. Joo, ei varmaan hirveästi Tiltu. Ihan erilaista peliä, mitä Pro on aikaisemmassa kolmessa pelissä esittänyt. Lampinen. Maalin edustalle ja pallo häkkiin. Inka Lampinen vie 3-0 johtoon jo PSS. Vähän sellainen puoli huolimaton laukaus. Ja niin se vain menee Tiltu Siltasen selän taakse. 1.23 pelattu ottelun toista erä. 3-0 johtoon kotijoukkue. Joo, kyllä Pro nyt täytyy sanoa, että unessa. Ja kovalla rynnistyksellä aivan varmasti Pro tulee heti erän alusta lähtien. Ja nyt sitten, no sanotaan jälleen se, mikä joka ottelussa varmaan tullut sanottu, että risesesti kun Iina Leminen avaa SK Pro maalihanat. 11 sekuntia pelattu kolmatta erä, etukulma on auki ja Lemisen laukaus on todella tarkka. Nyt sitten Pro aloittaa rytinällä tämän kolmannen erän. Kyllä joo, tässä tärkeä maali Prolle, nyt sai hengen varmasti päälle ja tommonen tahto. Tässä PSS:llekin muutama paikka varmaan siunaantuu ja niitä sillä niille. Ai, kun nyt tulee sitten virhe Eskelisellä ja Tiltu Siltanen ottaa huikeaa torjunnan. Eskelinen, joka ei ole tässä pelissä nyt ihan ollut parhaimmillaan. Ja nyt sitten Hietamältä hyvä katko. Aivan vapaasti olisi siinä Mirja Hietamäki, mutta minkä torjunnan ottaa Arla Salo tähän kohtaan? Siinä se. Sundström antaa paineen, pallo tulee siihen keskustaan, Kujala ei lähde ampumaan, laittaa vielä sinne Hietamäelle, Hietamäki, ajatus on hyvä, mutta siihen kun Sundström ottelu ratkaisee, kyllä ratkaisee, PSS ottaa tänään voiton, 19.04 on pelattu, ottelu kolmatta erä, Ella Sundström 4-1 johto, menee tässä vaiheessa PSS. Kyllä tähän ratkesi peliä, nyt nähtiin, että Porvo on halunnut tänään enemmän, että ei.